75. 75. Nešto obrazložiti 1. Perustella jotakin 1. Zašto ne dolazite? Miksi te ette tule? Vrijeme je tako loše. On niin huono ilma. Ne dolazim jer je vrijeme tako loše. En tule, koska ilma on niin huono. Zašto on ne dolazi? Miksi hän ei tule? On nije pozvan. Häntä ei ole kutsuttu. On ne dolazi jer nije pozvan. Hän ei tule, koska häntä ei ole kutsuttu. Zašto ne dolaziš? Miksi sinä et tule? Nemam vremena. Minulla ei ole aikaa. Ne dolazim jer nemam vremena. Minä en tule, koska minulla ei ole aikaa. Zašto ne ostaneš? Miksi sinä et jää? Moram još raditi. Minun täytyy vielä työskennellä. Ne ostajem jer moram još raditi. Minä en jää, koska minun täytyy vielä työskennellä. Zašto već odlazite? Miksi te menette jo? Umoran, umorna sam. Olen väsynyt. Odlazim jer sam umoran, umorna. Minä menen, koska olen väsynyt. Zašto već odlazite? Miksi te lähdette jo? Već je kasno. On jo myöhä. Odlazim zato jer je već kasno. Minä lähden, koska on jo myöhä.